Hyvää päivää Inderesin kuulijat ja tervetuloa aurinkoiseen Keilaniemeen Innofactor-kampukselle. Sami Ensio tänään toisen neljänneksen tulos tuli ulos. Mitkä oli pääkohtia? No sanotaan tietenkin niin kuin tulos käyttökatteen mielessä, kannattavuuden mielessä ei ollut ehkä siellä missä oli tavoiteltu ja varmaan niin kuin voi olla pettymys monille. Mutta toisaalta niin kuin liikevaihdossa me palattiin käytännössä siihen vuoden takaiseen tasoon. Oltiin selkeästi oltu jäljessä aikaisemmin ja tehtiin 17 miljoonaa euroa liikevaihtoa. Ollaan tosi tyytyväisiä, että se oli vain 0,8% alle viime vuoden tason. Ja viime vuonna me tehtiin sinänsä erittäin hyvä Q2. Ja toisaalta me keskityttiin tuon Q2 aikana tosi paljon semmoista liiketoimintaa parantaviin juttuihin. Saatiin tosi paljon hienoja asioita aikaiseksi ja itse nähdään, että tehtiin tietyn tyyppinen käänne tässä liiketoiminnassa tuon Q2 aikana, vaikka ehkä se ei nyt vielä kannattavuusluvuissa Q2 aikana nähnytkään, mutta vahvasti uskotaan, että Q3 aikana tullaan sitten näkemään myös kannattavuuspuolella iso muutos. Joo, ja se varmaan perustuu osittain siihen, että teidän henkilöstömäärä on laskenut 29 henkilöllä edellisvuoteen nähden. Joo, jos katsotaan Q2 loppua. Ollaan tehty muun muassa sillä alueella toimenpiteitä, että ollaan pystytty semmoisia henkilöitä, jotka on ajautunut semmoisiin rooleihin, joissa eivät ole olleet välttämättä tuottavia, niin luopumaan niistä, osin rekrytoitu uusia tuottavimpia rooleja ja niin edelleen. Ollaan paljon tehty sillä alueella, mutta se ei ole yksin se ainoa asia, millä on tehty edistystä, että myynnin puolella ja muun muassa ollaan saatu paljon hienoja asioita aikaiseksi. Joo. No myynnistä me puhuttiin viime kvartaalilla paljon, että se oli se tärkein asia, mikä pitää saada nyt kuntoon, niin kun on luottamusta siihen, että käänne tapahtuu, niin onko teillä nyt sitten tilauskannassa jo solmittuja sopimuksia, mihin perustuu se odotus, että loppuvuosi on selkeästi parempi? Joo. Eli myyntiin saatiin kotiutettua tosi hyvin Q2. Tilauskanta on kehittynyt erittäin hyvään suuntaan ja sitten meillä on todella hyvä myyntipipeline Q3. Eli näiden yhdistelmänä ollaan saatu siellä paljon asioita aikaiseksi. Toki pitää edelleen panostaa sinne ja kehittää vielä edelleen, mutta ollaan niin kuin oleellisesti paremmassa tilanteessa kuin oltiin 3 kuukautta sitten. Kyllä, eli kun on kulumassa vähän vähemmän ja myyntiä paremmin, niin sieltä tulee se kannattavuuskäänne. No näin me niin uskotaan, että on tietenkin hyvin yksinkertaista bisnestä siinä mielessä, että kun saa enemmän tuloja pienemmillä kustannuksilla, niin sitten kannattavuus nousee. Mitäs sitten, kun toimialalla on kova rekrytointikilpailu ja kaikki puhuu, että osaajien saatavuus on se pullonkaula, teillä henkilöstömäärä laski, niin onko teillä sitten jotenkin erilainen tilanne vai? Miten siis me olemme rekrytoineet koko aika paljon ihmisiä, että ei suinkaan niin, että me oltaisiin vain vähennetty ihmisiä, mutta vähän erityyppisillä rooleilla, erityyppisiin osaamisalueisiin ollaan kuitenkin koko aika rekrytoitu ja rekrytointi jatkuu eteenpäin. Rekrytoinnissa on omat haasteensa Suomessa, ehkä varsinkin Ruotsissa, mutta kyllä me uskotaan, että me pystytään houkuttelemaan edelleen niin kuin huippuosaajia meille ja ollaan tyytyväisiä niistä uusista tosi kovan luokan ihmisistä, joita ollaan pystytty meille saamaan uusina ihmisinä töihin. Kyllä. No mitä sitten loppuvuonna Innofactorissa näiden jo mainittujen asioiden lisäksi ottaen kannattaa seurata, ainakin strategiaprosessi teillä on käynnissä? No strategiaprosessi on käynnissä. Meillä on hallituksen kokous, jossa strategia on tarkoitus hyväksyä syyskuun lopussa. Tuskin muutamme strategiaa ihan valtavasti, jonkunlaista updatea tulee mahdollisesti, jonkunlainen tiedote siitä, jos ne muutokset on niin isoja. Mutta joka tapauksessa se on ehkä yksi asia. Kyllä mä ehkä seuraisin kuitenkin enemmän näitä operatiivisia juttuja ennen Q3 tulosta. Niin jos me julkaisemme erilaisia kauppoja, uusia kauppoja, niin ne indikoi tietenkin sitten hyvää, jos on kauppoja julkaistuksi. Ja sitten tietenkin se Q3 tulos, mihin suuntaan se on menossa. Ja markkinaohjaus me pidettiin ennalla, että kokonaisuudessa uskotaan joka tapauksessa, että meidän liikevaihto ja kannattavuus ylittää viime vuoden tason. Joo. Vielä loppuun, Sami, tulit Las Vegasista, isosta Microsoft-tapahtumasta viikonloppuna. Mitä teidän isoimmalle päämiehelle kuuluu?
Mitä siinä? Siellä oli todella kuuma. Jos Suomessa ajatellaan, että 30 astetta on lämmin, niin se oli 10 astetta vielä enemmän, semmoinen 40. Microsoftilla kuuluu tosi hyvää. Microsoft teki varmaan parhaan vuotensa koskaan. Siellä on ollut paljon kehitystä tosi hienoon suuntaan. Tekoäly, analytiikkapuolella, IoT:hen satsataan tosi paljon. Erilaiseen tämmöiseen jatkettuun todellisuuteen, HoloLensien kanssa muuta oli paljon esillä. Nämä Dynamics-tuotteet, CRM, ERPit, Azure pilvialustana ja muut asiat. Eli on tosi hyvää kehitystä tapahtunut moneen suuntaan ja siinä on saatavissa varmasti niin kuin uuden tyyppisiä lähtöjä meillekin. Mielenkiintoista oli se, että Microsoftilla aikaisemmin 6 toimialaa, julkishallinto, healthcare, education, koulutus ja manufacturing, niin kuin teollisuus, kuluttajakauppa ja finanssiala. Nyt otti 2 uutena automotive, eli tämmöinen koko autoilu, elinkaari ja toisena media ja communication. Varsinkin tämä automotive, sillä me ollaan tehty erityyppisiä juttuja siellä arvoketjun loppupäässä varsinkin, niin siinä on esimerkiksi ehkä avautuu meille sitten taas uuden tyyppisiä mahdollisuuksia. Mutta Microsoftilla menee vahvasti ja uskotaan, että sen kautta meilläkin menee entistä vahvemmin jatkossa. Hyvä. Kiitos haastattelusta, Sami. Kiitoksia. Tsemppiä loppuun. Kiva, kiitoksia.